Eli tervetuloa mukaan. Tänään meillä on terveys- ja hyvinvointiteema ja mennään tuonne meidän tehtäviin. Sano, jos ei näy hyvin. Mä yritän laittaa niin ison kuin mahdollista, mutta kuitenkin niin, että mä voin sitten vähän kirjoittaa tänne. Ja nyt mä ajattelin, että me aloitetaan lämmittely tällaisesta neuvoystävää tehtävästä. Eli pieni lämmittely ennen kuin mennään varsinaisiin tehtäviin. Ja katsotaan, saanko mä sen ihan pikkusen alemmas. En saa, että te näkisitte tuon sanan kokonaan. Noin. Nyt jos olet kännykällä, niin varmaan on vähän pieni tämä, mutta jos katsot tietokoneelta, niin sä voit nähdä. Täällä on muutamia tällaisia ideoita ja nyt sun pitäisi neuvoa ystävää. Onko se kysymys? Joo. Mikä sivu? Odotapas, 68. Joo, se onkin hyvä, kun sulla on tuo kirja, niin sä voit katsoakin sieltä. Joo, 68 sivu. Joo, jos sulla on kirja, niin voit katsoa sieltä. Ja nyt voisi olla vaikka niin, että Michael, sä voisit aloittaa. Ja nyt sä olet koulussa kurssilla ja opettaja on tosi, tosi tylsä. Ja sun ystävä, hän melkein nukkuu. Sä ehkä vähän tönit häntä ja sanot jotakin. Mitä sä sanot ystävälle, kun hän meinaa nukahtaa oppitunnilla? Ei, miksi sinä nukkuu kurssilla? Voisitko mennä ulkona lepäämään? Voisitko mennä ulos lepäämään tai voisitko nukkua enemmän, että pysyt hereillä täällä? Joo, kyllä. Ja vähän yrität herätellä häntä. No Darja, sun ystävää itkettää. Sä olet hänen kanssa jossakin. Mitä sä sanot? No niin, mitä tapahtuu? Mistä se johtuu? Ehkä minä voin tukea sinua jotenkin. Voisitko kertoa, mitä tapahtuu? Ja me voimme etsiä ratkaisua yhdessä. Joo. Etsitään ratkaisua yhdessä. Joo, kyllä. Hyvä. Mä voisin ehkä tukea sua jollakin tavalla. Sä olit tukeva ystävä ja etsit ystävän kanssa yhdessä ratkaisua. Kiitos. Nyt sä voit Sylvia miettiä. Mä kysyn Meithamilta ensin ja sitten voit miettiä, haluatko ottaa tuon seuraavan. Mutta Meitham, tiedätkö, mitä tarkoittaa ärsyttää? Oletko kuullut sanaa? Joo. To be angry or... Aha, okei, okay, sä otat tämän. Joo, joo, kyllä. Okei, okay, Sylvia, otetaan sinut ensin. Eli, joo, ihan vähän. Little bit angry. Joo. Ja pomo on töissä. Ja joo. Sä haluat okay. sanoa ystävälle. Joo. Voi ei, mutta elämä on tosi lyhyt. Älä ärsyttää. Älä ärsynny. Ei se haittaa. Joo. Vaikka. Joo, okei. Okay. Joo, mä aina joskus joudun sanomaan lapselle, kun on joku ärsyttävä koulukaveri tai työkaveri. Et no niin, joka paikassa on aina ihmisiä,
joiden kanssa täytyy tehdä työtä yhdessä, mutta ei, kaikista ei tarvitse tykätä, mutta täytyy tehdä työtä yhdessä. Kyllä. Hyvä. Kiitos, Sylvia. No kiitos. Sitten Meitham. Mitä on? Huimaa. Mitä tarkoittaa huimaa? Huimaa, kipeä. Sama on kipeä. On kipeä ja sitten tiedätkö? Joo, tiedän. Joo. Joo. Sama on ympäri. Joo, kyllä. Pyörii joo. Ympäri joo. Kaikki asiat. On. Joo. On. Huimaa ja päätä särkee ja sun ystävä on sun vieressä. Mitä sä sanot hänelle? Pitää sanoa hänelle, pitää mennä lääkäri, heti mennä lääkäri tai mennä sairaalla. Pitää tarkistaa, mikä on sinun asia, mikä on ongelmia, miksi on ollut sairas. Joo. Ja ottaa lääkettä. Kyllä, joo. Ja toi voi huimaus olla sellainen, se voi olla merkki jostakin. Aivot on aina vaarallinen juttu, mutta ainakin jos se jatkuu pitkän aikaa. Mene lääkäriin, mene sairaalaan tarkistamaan, mikä ongelma sulla on. Hyvä, kiitos. No, Queen, tervetuloa pitkästä aikaa. Pystytkö puhumaan? Oletko sä sellaisessa paikassa, että voit? Moi. Moi. Joo, vähän hiljaa kuuluu, mutta kuulen. Okei. Okay. Olen kotona seisomaan näitä mikrofonikin, että ei häiritse. Joo, mutta haluatko kommentoida? Joo, voin kommentoida. Joo. Sun ystävällä on tosi tylsää työpaikalla. On ehkä liian rauhallinen työpäivä tai ehkä yövuoro. Ja on tosi hiljaista, ei tapahdu mitään, on tylsää. Mitä sä sanot sun ystävälle, työkaverille? Voit kysyä, mitä hatana, miksi hän on hiljainen, tai miksi, joo. Mitä vika on? Tässä mä voin aloittaa. Ja siis mä yritän selvitä, miten mä voin auttaa hänellä, jos hänellä on noniin. Jotain probleemia. Joo. Okei. Okay. Mikä hätänä? Miksi sä olet hiljainen? Miksi sulla on noin tylsää? Niin. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Kiitoksia. Ja nyt varmaan nämä lämmittelytehtävät riittää, että ehditte kaikki puhua, niin mä ajattelin, että me otetaan tämä dialogi yksi. Ja nyt voitte katsoa ensin täällä. Tämä on hätänumero dialogi, eli tämä ei ole, tässä on aika standardit kysymykset, jos oikeasti soitat hätänumeroon, niin siellä virkailija kysyy sinulta, että miten voin auttaa ja hengittääkö tämä henkilö, jos sä näet vaikka kadulla, tässä tapauksessa kadulla on nuori nainen. Sä yrität herättää häntä, mutta hän ei vastaa ja sä soitat hätänumeroon. Ja täällä kysytään, että tuleeko verta ja tiedätkö mitä on tapahtunut. Ja sitten siellä hätäkeskuksessa luvataan, että he lähettävät apua ja pyytävät osoitetta. Ja sitten sanotaan vielä, että älä laita puhelinta kiinni. Niin nyt Michael, sä saat aloittaa. Ja tehdään sillä tavalla, että mä laitan nyt tämän näkyviin. Katsotaan, näkyykö koko dialogi sieltä. Näetkö? Joo. Dialogin yksi, joo. Ja mulla on täällä myös tämä SoundCloud, niin laitamme vielä sillä tavalla, että sä kuulet tuon äänen, niin siellä on
dialogi meillä valmiina. Eli haluatko katsoa vielä tai haluatko kysyä jotakin? Sinä olet keltainen ja sitten virkailija puhuu tuolta nauhalta. Mitä on vammoja? Ne on sellaisia, voi olla haava tai voi olla joku sellainen, se ei ole symptoma, mutta se on joku sellainen, mitä voi niin kuin nähdä. Joku probleema ihossa tai jotakin sellaista, mitä esimerkiksi vuotaa verta tai sä voit nähdä, että joku paikka on rikki, käsi on poikki tai jotakin. Joo. Nyt mä laitan tämän alkuun tai yritän ainakin. Miten voin auttaa? 112, miten voin auttaa? Moi. Olen Espoon torilla ja näen nuori, joka on kadulla. Hän ei vastaa tai muuta postaan. Hengittääkö hän? En ole varma. Se ei ole. Vuotaako hän verta? En tiedä. Tiedätkö, mitä on tapahtunut? Tie on liukas. Se on syy, että hän Me lähetetään sinne apua. Sanotko vielä osoitteen? Joo, se on Espoon torilla edessä. Espoon tori. Kiitos, että soitit. Odotan nyt sulkematta puhelinta. Apu on tulossa. Darja voisi olla sitten seuraava. Nyt otetaan reagointitehtäviä ja mä otin teille nyt tähän myöskin kellon. Eli mulla on täällä kello ottamassa teille aikaa. Ja tehdään sillä tavalla, että sä saat nyt Darja 30 sekuntia aikaa reagoida. Numero 1, sä tarvitset apteekista jotakin ja sä pyydät ystävältä apua. Mm-hmm. Ja ootko valmis? Joo, olen valmis. Hyvä. Laitetaan 30 sekuntia nyt. Ole hyvä. Moi. Mä tiedän, että sä olet matkustanut Etelä-Amerikkaan ja tiedän, että siellä tarvitaan joku erikoista rokotusta. Ja mä haluan kysyä, voinko ostaa tämän rokotusta Suomen apteekissa tai parempi mennä johonkin muuta tai sairaalaan. Ja tiedätkö, kuinka paljon se maksaa? Ja onko se mahdollista tehdä? Ja saat sanoa lauseen loppu. Mä halusin sanoa, onko se mahdollista tehdä tämä rokotus kotona itse, tai minun täytyy pyytää lääkäriltä. Joo. Tiedätkö? Joo, tiedän. Minä voin, ainakin, mitä, niin kuin keltainen flunssa tai mitä se on. Se on mahdollista saada apteekista ja tehdä kotona. Okei, hyvä. Tämä oli uutta informaatiota minulle. Mä olisin ajatellut, että hoitajan täytyy aina antaa, mutta hyvä tietää. Kiitos. Eli sä näet, että nuori nainen makaa kadulla ja nyt sä puhut hänelle. Mä annan sinulle 30 sekuntia aikaa. Oletko valmis? Aloita nyt, ole hyvä. Haluat olla laimeisen. Minä näin yksi nainen, hän sattunut kadulla, torille. Hän en tiedä, mitä on tapahtunut, mutta ehkä minä ei luulen, hän on kännissä. Ja on tuli verta on hänen pää takana. Jos onnistui lähettää apua,
osoite on kastasta ja katukaksi, kun mante oksi asunto, oksi lähellä on. Lähellä on minun asunto. Kiitos. Joo, okei. Okay. Meithän puhuitko tästä numero 2 vai numero 3? Joo. Toi on tärkeä sitten ykitestissä, jos on samanlainen, niin katsoo tuon. Joo, hyvä harjoitus. No kiitos, kiitos Meitham. Ja sitten otetaanko, haluatko Queen puhua vai onko siellä tilanne sellainen? Joo, mä haluan puhua. Kyllä, okei. Okay. No sit sä voit ottaa ton numero 5. Sä menet laboratorioon, mutta sä pelkäät sitä, että hoitaja pistää sinua. Mitä sä sanot? Sä voit, joo, aloita nyt, ole hyvä. Anteeksi, mä pelkään tää pistämästä, mutta onko se vielä muita tapoja, joka tämä lääke voi antaa, vaikka pillereitä sun kautta tai muita kautta. Mutta jos ei ole, voisiko olla ihan varovainen, kun sä pistää. Se voi olla ihan kivulia. Mä olen ihan kivulia ja se voi, mä pelkään, että se voi tulla jotain. Kiitos. Kiitos. Joo. Jos ei ole, niin voisitko olla tosi varovainen? Mä pelkään, että siitä voi tulla jotakin. Pelkäätkö oikeasti pistämistä? Oikea, mä pelkään. Oikea. Mä olen ihan dramaattinen siellä. Joo, joo. Onneksi usein se menee ihan kivuttomasti. Hyvä, kiitoksia. Ja haluaako... Ja anteeksi, mitä on oikea sana? Onko olen kivulias tai mitä? Mikä on oikea sana, mitä mä voin kautta? Kivulias on ihan hyvä sana. Se tarkoittaa sama kuin painful. Joo. Mutta okay. Se sopii esimerkiksi tällaisessa lauseessa. Voisitko olla tosi varovainen, koska se voi olla kivuliasta. Niin. Kivuliasta, joo. Okay. Joo, ihan hyvä sana. Selvä, hyvä, kiitoksia. Ja haluatko joku ottaa vielä reaktion vai mennäänkö me seuraavaan tehtävätyyppiin, että mahdollisimman moni ehtii puhua? Haluaako joku ottaa vielä yhden reaktion? Aina kun mä kysyn tällä tavalla, niin on ihan hiljaista. Joo, no. Mennään tänne kertomisiin ja nyt tässä on, mä laitan vähän tämän pienemmäksi. Voitan laittaa sillä tavalla, että näette kaikki variantit. Eli tässä on nyt A, B, C, D, E ja F vaihtoehdot. Ja jos sulla on kirja, tämä on sivu 73. Ja nyt sä voit valita näistä yhden storin, josta sä voisit kertoa. Saat ihan vapaasti nyt valita. Ainoa, mitä mä rajoitan teidän puheessa, niin te saatte 1,5 minuuttia aikaa tähän puhumiseen, mutta voi olla A tai B tai C, D, E tai F. Ja nyt ihan rauhassa katso, minkä sä haluat ottaa ja otetaan. Jos Michael sulle sopii, niin otetaan sinun puheenvuoro ensin. Ja jos et ole vielä ehtinyt lukea ja katsoa, niin voit vielä vähän aikaa valmistautua, mutta ehditkö? Ja saa kysyä myös, jos jotkut sanat eivät ole selviä, niin löysitkö Michael jonkun, mistä sä voisit puhua? 1,5 minuuttia. Anteeksi, olen mennyt auttaa lapsen. Aha, et voi puhua nyt. Joo. Okei. Sano tai laita chattiin sitten, kun sä taas voit puhua, niin otetaan
Darja sitten ekana. Ehditkö katsoa? Joo. No ehkä minä voin puhua terveellisestä ruoasta. Joo, okei. Hyvä. Mihinkäs mä laittasin tuon kellon? Se on varmaan kiva, että näette sen. Niin mä laitan sen johonkin kohtaan täällä. Tuossa se ehkä häiritsee vähän vähemmän teitä. Pistetään se vähän pienemmäksi, niin sitten näkyy nuo tehtävät tuolla. Joo, ja sulla on aikaa 1,5 minuuttia ja mä en nyt oikein löydä sille hyvää paikkaa. Oletko valmis? Yes. Joo. Okei. Aloita nyt, ole hyvä. Siis minä pidän huolta minun terveydestäni. Mä tiedän aika paljon terveellisestä ruoasta ja mä olen lukenut paljon kirjoja ravitsemuksesta. Ja mä tiedän aika paljon erilaista ruokavaliosta. Ja mä ajattelen, että minun ruokavalio on sopii parhaiten minulle, koska mä yritän syödä hyviä rasvoja, täysjuvatuotteita ja syödä paljon vihanneksia, hedelmiä ja yritän välttää huono rasvoja, nopea ruokaa, esimerkiksi McDonald's tai erilaista sellaista ravintolasta. Ja mä ajattelen, että on tosi tärkeää, että ihmiset syövät aina samana aikana, jollakulla on lounas aina kello 12, sitten se pitää olla samana aikana joka päivä ja ihan sama aamiainen ja illallinen pitää olla samana aikana. Kiitos. Nyt mä huomasin, että meni jo puolitoista minuuttia. Mm-hmm. Joo, hyvä. Mitähän mä kirjoitin, täysjyvätuotteita. Sulla tuli hyviä sanoja siellä, tosi hyviä sanoja. Ja sä olet lukenut paljon kirjallisuutta ravitsemuksesta tai terveellisestä ruuasta. Ja sulla on hyvä tieto siitä ja sä tiedät, mikä sulle parhaiten sopii. Ja sulla oli hyvät sanat myöskin täällä, täysjyvätuotteita, ja sitten sä kerroit paljon muitakin, mitä mä en ehtinyt kirjoittaa. Ja sä yrität välttää niitä huonoja rasvoja, ja sitten, no, kyllä sä voit sanoa nopeaa ruokaa. Mä kirjoitin tähän pikaruokaa. Joo. Ja sitten käytätkö sanan säännöllisesti? Joo. Joo. Tarkoitan, että joo, säännöllisesti. Joo, sä sanoit sen saman asian toisin sanoen, mutta mä laitoin tähän vaihtoehtoisen sanan, että tuossa yhteydessä ehkä siksi, että mun on nopeampi kirjoittaa sen, mutta joka päivä samaan aikaan. Joo. Haluatko lisätä vielä jotakin tähän? No ehkä on myös tärkeää ruokapitoisuus. Esimerkiksi sinun täytyy tarkistaa, kuinka paljon proteiinia sisällä ja myös sokeria. Ehkä on hyvä neuvo aina välittää sokeria ruokavaliosta, koska sokeri voi mennä veriin ja se voi aiheuttaa diabetin ja se on tosi vaarallista. Ja myös kun syöt paljon sokeria, tulet väsyneeksi ja se on niin kuin huume. Jos
syöt paljon sokeria, haluat syödä enemmän ja enemmän. Joo, hyvä. Kiitoksia. Joo, onko tässä? Hän ottaa numero A. Okei, joo, okei. Eli onnettomuus tai sairauskohtaus voi muuttaa koko elämän. Haluatko kysyä ennen kuin aloitat jotakin? Vai onko selvä? No, miten toinen kysymys? Miten onnettomuus tai sairaus voi muuttaa elämä? Joo, eli jos on joku onnettomuus, joku accident tai on joku sairaus, miten elämä vaihtuu, miten se muuttuu sen jälkeen? Ja pelkäätkö sitä, että tulee joku onnettomuus tai sairaus? Miksi, miksi et? Niin, sellaiset. Okay. Joo, hyvä. Sitten mennään. Nyt alkaa aika. Aloita puhuminen, ole hyvä. Joo, viimeinen 6 kuukautta minulla on sairas. 20 päivää on sairaalla. Minulla on hengitä on vaikea, koska minä poltan paljon. Lääkäri sanoo, pitää älä polta edelleen. Hän antaa mulle monta tabletia ja hän antaa mulle monta tabletia, koska tosi sairas. Sitten minä takaisin kotiin. Hengit ei normaali. Aina on, mulla on usko ja ei saa mene ulos, koska tosi kulma. Jos minä hengitän kulman, tulee ongelmia uudelleen. Minä pelkän takaisin on sairas tai menin uudelleen sairaalla, koska tosi vaikea, jos menee sairaalla monta päivää. Sitten minä tällä hetkellä minä lopputan polta ja odotan uuden tarkistan lääkärin kanssa. Kiitos. Nyt loppui sun aika, mutta sä saat vielä, nyt kun me harjoitellaan, niin sä saat sanoa vielä loppuun. Nyt mä olen lopettanut polttamisen. Miten sun elämä muuttuu? En tiedä, mitä on tapahtunut minun kanssa, vain polta, mutta sitten minun sairaalla tiedän, on mulla on ongelmia. Minun elämä on muuttunut. Uusina asiat. Joo. Onko sulla jotakin, millä sä korvaat sen, kun aikaisemmin sä polttit tupakkaa, niin syötkö sä pullaa tai jotakin sen paikalla? En ymmärrä oikein mitään. Joo, että mikä vaihtui, mikä muuttui nyt kun? Nyt on lopputan pulta, mutta niin. Tällä hetkellä aina menen kuntosali, tehdään vähän urheilu, illalla kävele, joskus ja vaihtaa minun ruoka. Tällä hetkellä minä syön vähän salati, kasvis, hedelmä. En syö paljon, mikä se on, ruoka tuli paljon oliivi. Öljyä vai rasvaa? Öljyä. Joo, rasva. Tosi hyvä tarina, ja nyt mä nämä kysymykset tässä kertomisen tehtävässä, nämä on sellaisia ideakysymyksiä, eli ei ole pakko vastata näihin kaikkiin kysymyksiin, mutta on tärkeää, että sä kerrot tämän, mitä,
mitä sä sanoit tuossa ihan lopuksi, koska kysymys on, tämä tehtävä on, että kun on sairas, niin se muuttaa elämään. Eli mikä se muutos on ja mikä muuttui, niin se on tärkeää tässä, mutta ei haittaa, ei tarvitse vastata kaikkiin kysymyksiin tässä. Mutta puhuit tosi sujuvasti ja sitten tässä lopussa sä kerroit myös sen, että mikä oikeasti muuttui. Eli se on, muista aina siinä katsoa, että mikä se otsikko on, että sä varmasti ehdit sen 1,5 minuutin aikana vastata siihen, mitä siinä on kysymys. Tämä kertomisen tehtävä on YKI-testissä se numero 1, ensimmäinen tehtävä. Hyvä, kiitos. Kiitos Meitham. Ja sitten on nyt Michael on palannut paikalle, niin Michael, ootko sä seuraava? Joo. Mm. Joo, nyt tuolla näkyy noi tehtävät, niin valitsitko jo? Ja Haajan nykyään sä tulit mukaan, jos haluat olla seuraava, niin voit olla. Joo, mä haluan. Joo, mutta annetaan Michael puhua ensin, niin sitten, joo. Sitten on sun vuoro. Hienoa, kun tulit mukaan. Joo, se. Tärkein aisti. Joo, tämä on mielenkiintoinen aihe. Laitetaan toi kello tuohon alas, niin sä saat aloittaa. Mm. Joo, ootko ihan valmis? Joo, aloitan. Joo, aloita puhuminen nyt. Ole hyvä. No, Naku auttaa kaikille näyttää maailmaa mielestäni. Naku on tärkein aisti. Naku kautta minä näen mun lasta ja vaimoni. Minä voi tiedä, kun he ovat onnellinen tai surullinen. Minä myös voi näyttää kaikkia kaunista asioita maailmalla. Nakut on ihminen, nakut on elämä, on vaikea elämä. Jos ihminen on nakuton, hän ei voi nauttaa luonto tai jotain näytelmä. Ja minusta se on, se tuo vaikea elämälle. Kiitos. Joo. Eli se voi sanoa ehkä, että se tekee elämän vaikeaksi. Minusta se tekee elämän vaikeaksi. Joo. Tosi hyvä myös. Ja näkö auttaa kaikkia näkemään maailmaa. Ja mielestäni se on tärkein aisti. Joo. Ja sitten sä näet, mä kirjoitin tähän mielialan ihan siksi, että mä en ehtinyt kirjoittaa, että onko he surullisia vai iloisia. Sun, mitä sä sanoit, niin oli ihan hyvä myös. Mutta mieliala on niin kuin kombinaatio, kaikki emotiot yhdessä, että minkälainen mood on. Joo, ja sitten en voi nähdä. Nyt tässä on kaksi verbiä. Tiedätkö, mikä ero on näyttää ja nähdä? Esimerkiksi. Joo. Joo, sano vaan. Joo, minä sanon väärin. Näyttää on väärin. Tässä lauseessa joo, joo. Eli mä näytän show jotakin ja sitten nähdään see. Joo. Joo, eli mä voin nähdä kaikkia kauniita asioita maailmassa. Ja sitten sä sanoit, että se oli musta hieno sana, se näötön ihminen.
joo. Se on sokea blind. Se on, joo, mutta hieno sana, näötön. Sitä ei käytetä, se on sokea, mutta on sellainen ihminen kuin näköalaton ihminen, eli sellainen, jolla ei ole perspektiiviä asioihin. Se on vähän eri asia, mutta joo, se oli, se on niin kuin teknisesti ihan oikein toi näötön ihminen, mutta sitä ei käytetä, se on sokea. Kiitos. Joo. Mutta kiitos, tämä oli erinomainen esimerkki myös. Ja sitten hei, tuossa vielä jotakin, mitä sä halusit sanoa tässä? Hän ei voi nähdä luontoa tai jotakin nähtävää, something to see, tai sitten näytelmä. Tämä on niin kuin teatteriesitys. Joo, minä sanon näytelmä, koska... se on sana, joka tulee minun. Joo, hyvä. Joo. Se on sellaista kreatiivista, luovaa. Joo. Ja molemmat on ok. Tärkeää on, että sä puhut ja niin sä teit. Hyvä. Kiitoksia. No sitten Hayan Nguyen, sun vuoro. Ehditkö sä jo katsoa tästä, mistä sä voisit kertoa 1,5 minuuttia? Mä haluan mun hyvinvointi. Hyvä, joo. Ihanaa, että te otatte eri näitä teemoja, niin saadaan tosi monipuoliset puhumiset. Hyvä, ootko valmis? Joo, on. Joo. No niin, mä laitan sulle kellon. Aloita, ole hyvä. Mä usein huomataan mun hyvinvointia ensimmäinen minusta perhe ja tuo elämä. Sovimisen on tosi tärkeä minulle. Ja kun mulla on stressi, mä tukan kävelystä messaan, koska ajattelen messaan auttaa ihmiselle hyvinvointia ja laskea mun sudan sukelta. Ja mä usein syö hyvin ruokia, esimerkiksi hedelmät ja monta kaviasta. Ja kun mulla on vapaa-aika, mä huomataan mun puutaha, sitten mä tuntuu rauhallista. Ja mä... No niin, se loppui se aika, mutta aika sopivasti. Sä saat vielä lisätä, jos sä halusit sanoa jotakin tärkeää tähän teemaan, niin voit sanoa vielä yhden lauseen. Oliko jotakin, mitä haluat lisätä vielä? Kun mulla on... jos mulla on sairaat, mä soitan lääkäri ja mä usein ja eikä juo monta vettä ja mä voin kysyä mun äiti ja mitä mä voin tehdä. Nukuu monta aikaa sitten, mä eikä tuntui hilvata vai paremmin. Paremmin. Tuntuu ehkä paremmalta ja sit sä voit tuossa sanoa, että mä kysyn, mitä mä voin tehdä, niin
sä voit sanoa sen lyhyesti, mä kysyn neuvoa äidiltä. Joo. Hei, hyvä, mä haluan tarkistaa pari kohtaa. Toi on tosi hyvä sana, toi mä huomaan mun hyvinvoinnin. Se on niin kuin sä tarkoitat, että sä niin kuin, onko se sitä, että sä niin kuin observoit sitä, tarkkailet tai havainnoit sitä? Mitä sä tarkoitat tällä? Take care of. Like... Ahaa, hyvä. Joo, okei, okay, huolehdin. Toi on nimittäin tosi hyvä, toi mä huomaan. Se on niin kuin notice, huomaan, ja sitten huomioin. Se on melkein sama, ja sitten on niin kuin havainnoin. Se on vähän sitä, mä observoin tai tarkkailen. Ja tämä sun sana, take care, se on niin kuin mä huolehdin mun hyvinvoinnista, niin kaikki nämä on tosi hyviä ja kaikki olisi oikeastaan sopineet tähän. Hyvä. Ja sitten perhe ja työelämä sopivat mulle tai ovat tosi tärkeitä. Ja mä haluan sanoa, että sopiminen, mä en tiedä, like work-life balance. Ahaa, sellainen niin kuin tasapainoinen elämä, niin kuin balanced life. Yes. Joo, tasapainoinen elämä. Tai sitten suomeksi voisi sanoa myös, että sovussa eläminen, eli ei konflikteja eläminen. Sellainen niin kuin balanced life, se on niin kuin rauhallinen elämä, eläminen, sovussa eläminen. Hyvä, joo. Ja metsässä käveleminen auttaa ja laskee, tämä oli myös hyvä, laskee mun sydämen sykettä. Ja sitten, oliko tämä kahvia? Syön hyviä ruokia, esimerkiksi hedelmiä, ja juotko sä kahvia vai oliko tämä jotain muuta? Eikä vielä kasvia. Kasviksia. Ajattelin, että se oli vähän ristiriidassa. Joo. Ja vapaa-ajalla mä rauhoitun, kun mä hoidan mun puutarhaa. Joo. Eli luonto antaa sulle sellaista rauhaa. Joo. Joo. Kirjoititko mä muuten oikein? Onko ok? Mitä tarkoitit? Joo. Joo, muut lauseet on mun mielestä loogisia. Niin hyvä, hienoa. Kiitos, kiitos paljon. Ja nyt mä kysyn mites, onko Queen tai sitten haluatko Sylviä kokeilla? No kiitos, en halua. Okay. Anteeksi, nyt en kuullut. Minä, Sylviä, en halua. Okei, okay, okei. Okay. Joo, kiitos. Selvä. Voit kuunnella. Joo, yes. Joo, okei. Okay. Queen, voit kokeilla. Mitä, minkä sä otat? Ehkä numero C. Okei. Okay. Tärkein aisti. Hyvä. Otetaan se sieltä. Ja jos olet valmis, niin tarkista, että sulla on mikrofoni lähellä sun suuta, niin mä kuulen. Kuulen paremmin. On sulle joo. Nyt. Joo, nyt kuuluu paremmin. Minä lähden, joo. Okei. Okei, okay. Aloita, ole hyvä. Minulle mun kaikki äiti ovat ihan tärkeät, koska he kaikki ovat toimivat uudesta. Ja ketään ei voi toimia ilman toinen. Se on vaikea välittää, kumpi on tärkeää. Minulle mä nautin ruokan laitaminen ja syöminen. Ja sen takia minun nakku, haju
ja maku aistien ovat ihan tärkeä minulle. Ja myöskin minun ammatissa kaikki aistien ovat tärkeitä tutkimuksen ja diagnoosin vuoksi. Siis on ihan tärkeää, että mä kautta kaikki aistia. Syöminen, ruokan laittaminen ja mun lasten huolteminen on ihan, se tuo minulle mielihuva. Ja se on tärkeää, että mun aina kautta mun kaikki aistien sen vuosi. Ja jos mä joutuu lopumaan jostakin aistien tai vartalu, minusta en halua, se on vaikea ottaa pois, mutta jos on pakotta, voin ottaa tuntu loppu. Jos olisi pakko luopua jostakin, sä ottaisit tuntoaistin pois. Tuntoaisti pois. Joo. Joo. Luopuisin tuntoaistista. Sulla oli hyvät perustelut kaikkeen, eli sun sekä sun harrastukset, taikka se, mistä sä pidät hyvästä ruoasta ja ruoanlaitosta ja muusta, niin sä tarvit makua ja hajua, ja sitten myös ammatissa sä tarvitset sun työssä. Ne on kaikki tärkeitä. Tämä oli myös oli tosi sujuva, ja sä olisit varmaan, mä luulen, että sä olisit voinut puhua tästä enemmänkin helposti. Hei, hienoa, kiitoksia. Nyt meillä tunti meni tosi nopeasti, ja mä luulen, että tänään me ei ehditä ottaa enempää, ei ehditä ottaa tuolta mielipiteitä, mutta mun mielestä me saatiin tosi hienot esimerkit näistä tehtävistä, mitä meillä oli, ja sitten ehkä ensi viikolla voidaan harjoitella mielipiteitä, eli tämä on vähän pidempi tehtävä, on sitten 2 minuutin tehtävä, mutta meillä myös vaihtuu teema ensi viikolla, että tulee työ ja koulutus sitten. Mutta kiitos paljon tänään, kun olit mukana, ja pysytään terveenä ja oikein rauhallista viikonloppua kaikille. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Joo. Moi moi. Moi moi. Nähdään, opettaja. Moi moi. Hei. Nähdään. Thank you.